Tarzan ja Kala ovat lentokoneessa matkalla Lontooseen. Miltä tuntuu Tarzan? Minua vähän pelottaa tällainen lentokonematkailu, kun en ole moiseen tottunut. Entä sinusta, Kala, kun olet apiina? Minä olen tottunut, kun olen lentänyt vanhalla papukaija Amalialla. Vai Amalialla? Muistan, hänen pyrstösulkansa lentelivät taivaalla ja sinä olit selässä. Voi kamalas. Se on lentoemäntä. Niinpäs tulee. Hyvää iltaa. Kuha. Kala, ole hiljaa. Luulevat Mitä kieltä hän puhui? Hän puhuu omaa kieltään. Hän on melkein mykkä, älkää nyt häiritkö häntä, eikä hän kuule mitään. Keskustelette vain minun kanssani, niin menee hyvin. Kuulostaa ihan apina kieltä. Älkää nyt viitsikö vanhaa ihmistä. No, kuulostaa vähän apinalta. No, pitää mennä. Missä hän? Se kielitieteilijä mahtaa olla, johon törmäsin vessassa. Tässähän minä. No hei. Kala, ole nyt hiljaa. Herätät huomiota, luulevat sinua vielä apinaksi ja joudut karanteeniin Lontoossa. Mitä kieltä hän puhuu? Hän puhuu omaa kieltään, hän on kotoisin eristyneeltä kielialueelta keskeltä apinakieltä, kuulosti juuri siltä. No en usko kuitenkaan, älkää häiritkö, hän on vanha. Sitä paitsi siellä on niin paljon apinoita, että niiden läsnäolo on varmasti vaikuttanut paljon heidän puhekulttuuriinsa. Hän apinakielellä, että hei, minä olen kielitieteilijä, senhän jo kuulit vessassa. No kyllä, kuulinhan sen, mutta kuten sanoin, apinoiden kieli on varmasti paljon vaikuttanut hänen puheeseensa. Laskeudumme pian Lontooseen. Oho, minä mennä. No niinpä niin. Tarzan ja Kala jatkavat bussilla Lontoossa ravintolaan tapaamaan Tarzanin morsianta Janeä ja hänen veljen tytärtään.